Se on reilua. Reilua myös se, että nippeleitä ja mutikoita on varastossa niin turkasesti. Asiakas saa varmasti sen, mitä on tullut hakemaan. Ja jos jotakin sattuisi uupumaan, on reilua, että sitä hommataan suitsaille. Logistiikka, you know. Sitten on tietysti tämä hintapolitiikka. Sen se vasta reilua on oltava. Asiakkaalle tietysti. Ja vaikka minä nyt eläkkeelle jään, on reilua, että palvelu jatkuu entiseen malliin. Kysytä tyttäriltä mitä tahansa. He vastaavat.